Siis sen mä ymmärrän, että täällä ei ole mulle makkaraa ja alkoholitonta olutta, mutta sitä mä en ymmärrä, että näin juhannuksena ne ei ole jättänyt mulle ensimmäistäkään pullaa. Viimeksi mä puhuin niistä valtiosihteereistä ja näihin korkeapalkkaisiin virkoihin on siis palkattu vaaleissa kansan hylkäämiä kansanedustajia, eli pudonneita edustajia. Parhaiten tässä on ansioitunut, niin kuin viimeksi arvelinkin, vihreät. Eli vihreät toteuttaa sitä vanhaa kepun periaatetta, että vaikka kansa hylkää, niin puolue ei hylkää. Varsinainen aiheeni on kuitenkin jälleen kerran tämä hoitajamitoituskeskustelu. Kun nämä suorastaan rikolliset laiminlyönnit vanhusten hoivassa paljastuivat, niin kaikki puolueet, paitsi kokoomus, ryntäsi sanomaan, että tähän vaikean ja monimutkaisen ongelmaan on olemassa yksinkertainen ratkaisu. Laitetaan lakiin hoitajamitoitus 0,7, siitä se järjestyy. Kokoomus sanoi, että tähänkään monimutkaiseen ja monivuotiseen ongelmaan ei ole olemassa yhtä yksinkertaista ratkaisua, yhtä virkettä lakiin, vaan pitää ottaa huomioon esimerkiksi kotihoito, omaishoito, siirtymäajat, koulutustarpeet ja muut. Niin pitkälle meni silloinen sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Krista Kiuru, että hän väitti seuraavaa. Krista Kiuru sanoo, että paljon puhuttu hoitajamitoitus voitaisiin saada lakiin vielä tällä vaalikaudella ja jopa yhdellä lisälauseella vanhuspalvelun lakiin. Uusi Suomi, helmikuun 1. päivä tänä vuonna. Krista Kiuru jatko. Tässä on kyse muutaman tunnin työstä, Kiuru sanoo. No. Nyt kun samainen Krista Kiuru on sitten itse vastuussa tästä peruspalveluministerinä, niin Uusi Suomi kesäkuun 6. päivä kertoi, mitä hän nyt sanoo. Sitaatti. Tässä tilanteessa on tarkoituksena katsoa iso tiekartta siihen, miten hoitajamitoituksesta säädetään. Ja edelleen. Kysymys on pidemmästä tiekartasta. On annettava pidempi siirtymäaika, että tämä tulee aidosti toteutumaan. Sitaatti kiinni. Eli silloin keskustelussa kokoomus oli ainoa rehellinen osapuoli, joka sanoi, että ei ole olemassa mitään taikalukoa, joka tuosta vaan laittaa asian kuntoon. Ja Krista Kiuru ja kaikki muut puolueet olivat epärehellisiä, kun antoivat ymmärtää, että tällainen helppo hokkuspokkusratkaisu on olemassa. Nyt tulee asian surullinen puoli. Onko niin, että kun syntyy tällainen sinänsä aiheellinen tunnemyrsky kansalaisten keskuudessa ja voimakas paheksunta, niin puolueiden pitää tosiasioista piittaamatta mennä siihen mukaan ja ruveta lupailemaan mahdottomia. Nythän kävi niin, että se ainoa puolue, eli kokoomus, joka oli rehellinen, otti tässä keskustelussa selvästi takkiinsa. Tämä näkyy gallupeissa. Ja se näkyy jopa siinä, että kun nyt tehtiin puolueen puheenjohtajakalluppia, niin osa kokoomuslaisistakin sanoi, että tässä Petteri Orpo epäonnistui. No, viestinnässä epäonnistuimme varmasti, mutta asiassa olimme rehellisiä, olimme oikeassa. Miten te kaikki, jotka silloin käänsitte peukalonne kokoomukselle alaspäin, haukuitte kokoomuksen lyttyyn toimittajina, mielipidekirjoittajina, somessa, mielipidevaikuttajina muuallakin? Te rankaisitte kokoomusta siitä, että olimme oikeassa ja olimme rehellisiä, emme huutaneet epärealistisia lupauksia muiden mukana. Sen mä tiedän, että Amerikassa valittiin presidentiksi henkilö, joka valehteli eniten, mutta toivottavasti tämä ei ole todellisuutta Suomen politiikassa. Sinänsä haluan kyllä vielä lopuksi sanoa, että ei se ollut tämä hoitajamitoitus niinkään, joka kokoomukseen iski, vaan se oli se, että kuukausia oli virheellisesti ja valheellisesti väitetty, että kokoomus ajaa valinnanvapautta sote-palveluissa, koska se haluaa suosia yksityisiä sote-alan yrityksiä. Ja sitten kun nämä samat yritykset menettivät maineensa tässä hoitajamitoituksessa, niin kansa oli vihane meille siitä, että me muka ajoimme heidän asiaansa. No, mehän emme ajaneet, vaan me kannatettiin valinnanvapautta sosiaali- ja terveyspalveluihin ihan muista syistä, koska olimme sitä mieltä, että se parantaa palveluiden saatavuutta, parantaa kustannustehokkuutta ja parantaa uskoaksemme myös laatua. Valinnanvapaus siis toimii potilaan ja yhteiskunnan hyväksi. Mistä tiedän? No, se on tietysti kiistanalainen kysymys, mutta mielenkiintoista on, että Helsingin Sanomat 11. kesäkuuta tänä vuonna kertoi sitaatti. Väitös. Valinnanvapaus parantaa laatua sosiaali- ja terveyspalveluissa.
Tuoreen väitöskirjan mukaan valinnanvapaus vahvistaa palvelun käyttäjän itsemääräämisoikeutta, nostaa laatua ja on neutraali kustannuskehityksen kannalta. Sitaatti kiinni. Tässä kerrotaan Uudenkarlepyyn kaupunginjohtajan Mats Brandtin tuoreesta väitöskirjasta. No nyt kysyn, kuunneltiinko tätä Mats Brandtia asiantuntijana sosiaali- ja terveysvaliokunnassa? Kuunneltiinko tätä Mats Brandtia asiantuntijana perustuslakivaliokunnassa? Aivan oikein. Ei kuultu. Ei muuta. Moi.